Moikka taas kaikille ja tervetuloa Lego Cityn pariin. Siellä näyttäisi olevan rauhallista, mutta mitä siellä tapahtuu? Rakennushommat on taas loppu. Niinhän ne taitavat olla. Mutta eikö se Kuutiolan sulttaani antanut rahaa? Juu, totta. Saimme tehty tämän. Niin, mutta uutta projektia pitäisi keksiä. Kyllähän minulla ideoita piisaa. Kukaan ei vaan kuuntele. Samaan aikaan työmaalla. Kyllä on rankkaa. Miten niin? Sinähän syöt pizzaa vaan. Ai niin, ja sitten ihan muualle, nimittäin rosvojen talolle, joka on aivan tyhjä. Ai nämäkö rosvot? No ei, minä tarkoitan tietenkin Santtua ja Roopea. Tätä on päästävä pois. Niin, onko hyviä ideoita? Kaikki näyttää oikein rauhalliselta. Mitään ei siis tarvitse tehdä. Rosvot ovat selleissään, niin sen sellaista. Poliisit juttelivat pihalla Simo siivoojan kanssa. Simo, lähde sinäkin jo kotiin. Päivä on ollut pitkä. Ja Jussi, kyllähän sinäkin voit jo lähteä. Eihän täällä mitään tapahdu. No, selvähän se. Nähdään huomenna. Heippa. Heippa. Jos minä sitten kävisin näitä papereita läpi. Mukava, kun on näin rauhallista. Katso tuonne. Poliisit eivät huomaa mitään, jos yritetään pakoon. Pidätkö jaloistani kiinni? Juu, oi, oi. Senkin tunari. Minä jäin kiinni pyttyyn. Irrota jalka siitä. Samaan aikaan työmiehillä ei ollut mitään tekemistä. Mitäs te oikein teette? No ei mitään. Poliisiaseman poliisit eivät olleet huomanneet, että rosvot olivat karkaamassa. Selkä. Nuo pääsivät pakoon. Miksi me ei? Poliisiaseman toisella puolella. Yksikkö 5 kuittaa. Täällä näyttää olevan kaikki oikein hyvin. Teen vielä kierroksen. Hyvä on, käy läpi sellit. Selvä, minä käyn. Mennään tänne, ei kun tänne. Katso mikä tuossa on, pizza. Anna olla sen, tule äkkiä. Mutta kun olisi nälkä. Terve, haluatko pizzaa? Ei tuota, minun täytyy lähteä. Heippa. Vai ottaisinko? No en minä ota. Miksi sinä jäit sen pizzatyypin eteen? Olisimme voineet paljastua. No kun mahani kurisee. Hyvä on, mennään sitten kotiin. Meidän on keksittävä, mistä saamme rahaa. Onko sinulla ideoita? Ei. Yksikkö 5, miltä siellä näyttää? Juu, toistaiseksi täällä ei näy mitään kummallista. Katson vielä ympärilleni. Hetkinen, odotas vähän. Näen jotakin. Tuohon on vankisellin osa. Miten se on täällä? Ei voi olla totta. He ovat karanneet. Yksikkö 5 kuittaa. Heitä ei näy täällä. Anteeksi. Minä menen kysymään Torstilta. Selvisikö asia? Kyllä, Mar, se onnistuu. Kyllä me osaamme. No, Torsti, voidaanko rakentaa? Kyllä, Mar, voidaan. Rakentaa mikä? Ja entä rosvojen pakoretki? Se selviää tietenkin seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit videoni. Nähdään taas. Moikka!